nuoren lääkehoitoa tämmöisessä tilanteessa niin määrittelee tietysti mielenterveyslaki. Ja jos nuori on tullut niin sanotulla tarkkailulähetteellä ja hänestä jatkossa sitten tehdään joko vapauttava tai sulkeva hoitopäätös, eli määrätään hoitoon, niin silloin kun nuori on tarkkailussa tai hänet on määrätty hoitoon, niin silloin hänelle voidaan määrätä lääkkeitä vasten tahtoa. Tähän ei tietysti pitäisi kauhean usein mennä, vaan nuori pitäisi saada ymmärtämään että, ja vanhemmat, että lääkehoito on välttämätön. Ja hyvin usein sitten tilanne johtaakin siihen, että nuoren kanssa päässään yhteisymmärrykseen siitä, että lääkehoito on esimerkiksi välttämätöntä, että ennen kuin voi siirtyä sairaalahoidosta avohoitoon. Mutta se on hyvin harvoin siis tilanne, että me joudutaan pakko lääkitsemään. Ensiaputilanteessa tietysti, jos on tämmöinen vaikea psykiatrinen hätätilanne, niin silloin voidaan joutua siihen, että annetaan ensiapuluontoisesti se lääkitys ilman, että siinä olisi vielä tehty näitä mielenterveyslain mukaisia toimenpiteitä. Eli tämmöinen tilanne, jossa on pakkolääkitseminen mahdollista, niin on se, että nuori tuodaan vaikkapa hyvin kiihtyneessä mielentilassa ja sekavana ja sille, että hän on itselleen vaarallinen ja myös muille vaarallinen, käy toisten päälle, on tekemässä pahaa, särkeä, tuhoaa ja on uhkaava, jopa hengenvaarallinen. Kun ei enää tavallaan kiinnipito pelkästään riitä, niin sitten joudutaan antamaan sellaisia lääkkeitä, että nuori rauhoittuisi.